Pekka Lyyski odottaa hyvin paljon tältä nuorelta maalivahtilupaukselta. Komeat raamit, 195 senttiä ja vajaat 90 kiloa. Näin käynnistyy tämä ottelu ja Tainio lähettää ensimmäisen pitkän. Sumusalo hyvin, Tainio pyrkii avaamaan nyt nopealla pitkällä. Pohjanpalo mukaan nousee Mikael Forsell tilanteeseen. Pohjanpalo pääsee ampumaan, hyvä veto lähtee, mutta etunurkalla on kuitenkin Otsa Virtanen erinomaisesti sijoittuneen. Siinä ensimmäinen HJK on kunnon tilanne. Päästy juhlimaan, Tainio nosto Sorsalle ja Sorsa nostaa keskelle Savits. Lyyski kuitenkin väliin ja sitten Savits vetää liukurin siinä rajan tuntumassa ja tässä on sitten toistaiseksi paras paikka. Mutta pohjapallo liukuu hiukan myöhässä tilanteeseen ja niin pallo nousee taivaalle. Olipa erikoinen tilanne. Petteri Kari katsoo tilannetta läheltä eikä vihellä. Mies pelasi pitkään Saksassa, edusti kuutta eri seuraa. Loistava läpisyöttö ja pallo päätyrajalla. Mitä tekee Valleen? Mikä on hänen seuraava siirtonsa? Ja ei ole kaukana tässä. Wiglöfin 0-1 maali. Hienosti pelasi IFK tämänkin tilanteen. Näytti jo, että tilanne on ohi. Pyskaattalta loistava syöttö pystyyn Östlindille ja Östlind pystyy pysäyttämään vielä ennen taituri näiden tilanteiden erikoismies. Mitä tahansa voi odottaa ja kyllä tulee ilkeä pomppu taas tästäkin. Valleen torjuu kuitenkin hyvin. Östlind tuli kesken viime kauden IFK-riveihin ja sitten pääsee Forsell vetämään. Ja nyt on paikka Wiglöfillä, mutta rikkoa ylhää. Näin katsoo tuomaristo, että Wiglöfin seisominen paitsi on asemassa antaa sen edun, jonka avulla hän pääsi tähän palupalloon kiinni, mutta jälleen nähtiin väläytys Petteri Forsellin loistavasta taidosta. Nyt olisi Manströmillä paikka. Yritys kilpistyy kuitenkin edessä seisomaan Lyyskiin. Pohjanpalo on menossa. Tässä Mika Forsellin veto. Se ei kunnolla lähde ja niin Otso Virtanen pääsee helposti. Kulmapotkuun saat sen, eli ulospäin kiertävä pallo. Se tulee hyvin siihen ja edelleenkin numerot ovat 0-0 tämän Joel Pohjanpalon yrityksen jälkeen. Jaloistaan pallo menee päätyrään yli. Nyt olisi HJK:lla paikka iskeä nopealla. Pohjanpalo Forsell keskellä. Pääseekö pohjanpalo syöttämään? Pääsee, mutta mainiosti maalivahti Otso Virtanen venyttää. Siinä pelasi kyllä Jamaikan löysi alkaa elää, kun HJK painaa nyt lisää vauhtia myllyyn. Savits 16 alueen rajalla tulee boksiin sisään ja sitten Masurilla hakee takanurkkaan. Laukaus menee kuitenkin pari metriä maalin ohi. Moreno ensimmäisenä siinä vastassa ja sitten lähtee upea veto Petteri Forsellilta. Näitä voi odottaa. Oli taas monenmoista jengaa eri suuntiin ja tästä hidastusta varmasti nähdään miten pallo kiertää. Ja se putoaa yhtäkkiä. Tainio näkee Savitsin laidalla vapaana, mutta Savitsille saakka pallo ei tule. Zeneli, hänen ratkaisuyrityksensä, se blokataan. Uusi mahdollisuus, Savits, Zeneli. Ja nyt on Savitsillä paikka, mutta tämä liukuminen ei tuota vielä klubikannattajien kannalta sitä toivottua tulosta, vaan pallo menee päätyrajasta yli. HJK saa 40 potkunsa. Ja sitten lähtee tälli 31 metristä. Petteri Forsell ja se on paha, mutta Valleen pelastaa klubin. Upea on Forsellin kuti. Östlind. Tuli Östlindillä käsittämättömän paljon tilaa. IFK Mariehamn lähtee. Tilanne ei ole paitsio. Ja tässä olisi IFK:n sauma ratkaisuun, mutta Dever Orgil ei onnistu tästä paikasta. Samalla näyttää Robin Östlind, että hän on valmis vaihtoon. Ja 39. peräkkäinen HJK:n tappioton kotiottelu on tosiasia ihan näillä näppäimillä. Ja ne näppäimet ovat sitten tässä. Petteri Kari, ottelun erotuomari, viheltää pelin päättyneeksi. Vajaat 7200 katsojaa on nähnyt kyllä ihan jännittävän ja mielenkiintoisen ottelun. Mutta maalit jäävät puuttumaan. Loppunumerot HJK 0, IFK Mariehamn 0.